Iltalehden viime päivien luetuimpia uutisia on ollut se, kun pääministeri Marin kieltäytyi istumasta mättäälle. Hän oli siis Seuralehden haastattelussa ja Iltalehti teki siitä sitten juttua. Ja Marin sanoi siis valokuvaajalle, että mies pääministeriltä ei pyydettäisi tämmöistä, ei pyydettäisi häntä istumaan mättäällä. Niin minkälaisia ajatuksia tämä nyt herättää? Onko tämä nyt näin politiikan toimittajat? Siteraan entistä pääministeriä hänen sanantaansa höpö höpö. Kyllä todellakin, siis esimerkiksi Iltalehden, Iltasanomien seuranti, minkä medioiden kuvaajat on pyytänyt sekä mies- että naispääministereitä poseeraamaan ihan missä tahansa. Itse olen aikoinaan laittanut silloisen pääministeri Kataisen juoksemaan monta kertaa kameran ohi puistossa Brysselissä. Miksi hän reagoi tälleen? Miksi hän on niin tarkka? Mun mielestä tämä on niin kuin ihan turhaa lähteä nillittää siitä, että ei naispoliitikolle tehtäisi tällaista. Mutta miksi hän toimii näin? Koska hän on aikaisemmin sanonut, että hän ei halua korostaa sitä omaa naiseuttaan tai nuoruuttaan. Mutta nyt hän sitten tekee, että näitä twiittejä, että get over it, täällä on naishallitus ja näin. Et nyt hän on ottanut tämän. No hän varmaan yrittää nostaa kannatustaan sillä tavalla, niin kuin myöskin se varmaan puree, hän on varmaan laskenut, että se puree johonkin osa-alueeseen. Mutta ehkä siellä mättäällä istumisessa oli myöskin, oliko, en tiedä mikä silloin oli sää, mutta ehkä siinä mättäällä voi takapuoli vähän kastua, että en tiedä kannattaako siihen nyt ylipäätään muutenkaan. Niin mutta kaikki siis ei ole pakko missään poseerata missään mättäällä, jos ei halua, mutta se, että se mua kiinnosti, että niin kuin, onko todella niin, että media kohtelee miehiä ja naisia jotenkin eri tavalla, kun ollaan politiikassa. Mitä sanoo Sebastian? Niin, juuri tämä, että vedettiin tämä naiskortti esiin siinä, että naisilta kysytään näin, mutta mieheltä ei, niin se oli ehkä se, mikä mun mielestä siinä meni yli, että kyllähän voi kieltäytyä istumasta mättäälle, jos ei halua istua, mutta sitten se, että ottaa tämän naiskortin esiin, niin siinä ei mitään järkeä. Mä näkisin näin, että naispoliitikoilla ja sitten itse myöskin maahanmuuttajataustaisilla poliitikoilla on se etu, että media helpommin tekee heistä sitten tämmöisiä niin kuin henkilöjuttuja, story-juttuja, sitten on kaikki, jos on oikein kaunis nainen, niin kuin Marin on todella, todella kaunis nainen, niin kyllä häntä kysytään vokua ja vaikka minkälaisia naisten lehtiä tehdään pitkiä juttuja, että se ei ehkä taas sitten miespoliitikoilla niin ole tällaista etua ikään kuin käytössään, että jos otetaan naiskortti, niin pitäisi ehkä pystyä samaan aikaan tunnustamaan myöskin ne edut, mitä siitä, että on naispoliitikko, niin ne tuo tullessa. Niin mä en tiedä, kun mä oon itse käynyt nyt aika monta kertaa tämän hallituksen aikana tekemässä siellä Kesärannassa juttua, niin meillä ei ole kyllä ollut kertaakaan minkäänlaista ongelmaa näiden kuvan ottamisessa eikä paikassa, missä niitä kuvia on otettu, eikä siitä, että missä asennossa niitä kuvia on otettu ja millä tavalla, niin en tiedä, oliko tässä sitten joku pinnakireellä ilmiö myöskin tänä päivänä vai mistä oli kysymys, mutta en ole itse kokenut mitään sellaista, että hän mitenkään sitä toisi missään esille. Joo, samat sanat. Itsekin olen valokuvaajan ominaisuudessa useita kertoja ottanut Marinista kuvia ja ei mitään ongelmia. Että en usko, että tämä mikään niin kuin järjestelmällistä toimintaa, että ei minulla ainakaan mitään pahaa sanottavaa sen suhteen. Mutta jotenkin tuntuu siltä myöskin, että Sanna Marinen, hän tuntuu olevan sen tyyppinen ihminen myöskin, että jos asiat ei mene juuri sillä tavalla, niin kuin hän haluaa, niin hän sitten saattaa sitä suutahtaa aika helposti, että välttämättä ehkä uutiskuvien tai videoiden kautta se ei välity niin paljon, mutta vaikka Permannolla eduskunnassa kun istuu, niin sieltä näkee hyvin selkeästi sen, että millä tavalla Sanna Marin toimii vaikka muiden ministeritten suhteen, että jos vaikka oppositiosta joku kysyy jotain oikein kriittistä, niin huomaako hän kääntyy ministerillä, hän alkaa niin kuin tiuskemaan sille, että miten ne kehtaa kysyä tollasta, että mitä ihmettä, että näitä on tapahtunut niin kuin todella moneen kertaan ja myöskin se, että kaikki minun vaikka siinä säätytalolla hänen mukaansa, niin kyllä se näkyy siitä, että hänellä on vaikeuksia sietää sitä, jos niin kuin asiat ei mene hänen pillinsä mukaan. Ongelma on se, että Sanna Marin on ollut koko aikansa kriisiaikojen pääministeri. Hän ei ole kokenut ollenkaan sitä sellaista aikaa, missä toimittajat painaa karvamikki tanassa ympäri eduskuntaa perässä ja sanoo, että nyt se on vaan vastattava tähän mikrofoniin ja nyt vastausta kei.